Morjens. Tänään me tehdäänkin sitten mielenkiintoinen koe täällä Majorkalla. Meidän porukasta eräs henkilö on vuokrannut sähköpyörän ja katsotaan, miten se pelittää näillä meidän lenkeillä. Ja olisiko siitä tästä niin kuin videosta vinkkiä myöskin sinulle siitä, että jos on jotain niin kuin vähän polvivaivaa tai muuta ja haluaisit tulla kuitenkin tänne Majorkalle polkemaan, niin ehkä jos vaikka sähköpyörällä lähtisit. Kari Korpiola, niin me ollaan tässä Majorkan pyöräilyreissulla, mutta mikä ihme sulla sähköpyöräalla, miksi? No sen takia, että se on meidän tulevaisuutta, että ennen kuin meillä ollaan nelipyöräiset alla, nelipyöräiset sähköiset kotona alla. Ja sitten meillä on näitä nivel- ja lonkkavaivaisia, niin heitä pitää niin kuin sanotaan avustaa tässä testauksessa ja kertoa, että tässä on mahdollisuus vielä pysyä nopeampien perässä sähköpyörällä, kunhan ei lähde mäessä etuilemaan. Sä nyt oot vuokrannut tosiaan, sulla oli maantiepyöräkin tuossa, niin sä oot vuokrannut tämän sähköpyörän. Minkälainen päivähinta tai viikkohinta tässä on? 30 euroa päivä ja sen sai tuosta meidän Brasilia-baarin alakerrasta sieltä Norski-hierojalta. Joo, tätä on muutama kysynyt kotimaassa, joko olet testannut sen, ja nyt pitää vastata siihen ja vastata, että on testattu muutama lonkkavaivainen ja polvivaivainen ja vähän isommalla vatsalla varustettu henkilö. No voisin sitten ehkä palata tämän päivän reissun jälkeen, että minkälaiset oli kokemukset, tehdään raporttia. Tämä on akku, moottorista en tiedä mitään. Laturi on takana, jos virrat loppuu. Huomenna pitäisi 9.30 palauttaa, jollei joku halua kokeilla tätä vielä. No niin, tässä on ensimmäinen kilometri mennyt sähköpyörällä. Uudot välitykset ottaa avustuksen pois, niin semmoista raskaa oloset. Mä ollaan tosiaan lähdetty tuolta Kampastilasta, ajettu Arenaalin kautta sit kohti Lukmajoria siitä tätä moottoritien viertä huoltotietä, pitkää roivaa nousua ja nyt tosiaan 24 kilometriä takana. Minkälaiset kokemukset tästä sähköpyörästä tähän mennessä? Jos tämä kaikki oli ylämäke, niin tuntuu, että koko ajan alamäkeä ja pyörä puuttuisi alta. Pitäisi olla vähän enemmän vauhtia. Eli kaipaisi lisää ylämäkiä ilmeisesti tämmöiseen sähköpyörään. Niin joo, siis joutuu jarruttelemaan. Joo. Eli tarkoitat sillä lailla, että on vähän kovin vauhtiseen porukkaan, jos haluaa mennä, niin tämmöinen sähköpyöräapu olisi ihan hyvä. No joo, ja sit varmaan kun mä oon koko ajan mennyt tällä alhaisimmalla avustuksella, että mulla ei ollut niin kuin sanotaan tapissa. Joo. Se on ollut semmoinen, nyt tosta kun näkee, se on semmoinen vihreä ekoavustus, siinä on seuraava sitten sininen, ja sitten on punainen kaikkein kovia avustus, se on kai se 250 wattia maksimissa. Tämä hyvin vastaa sinänsä niin kuin polkemiseen. Se on niin kuin nykivää. Eli kaiken kaikkiaan niin kuin voisitko suositella kuitenkin tätä? Niille, jotka ei oikein taho pysyä tällaisessa vauhdissa perässä, niin tämä voisi olla ihan hyvä vaihtoehto kokeilla. No niin, me ollaan täällä alkaessa 40 kilometriä tätä sähköpyöräilyä takana. Mimmonen oikeastaan kokemus? Kyllä tämä mäet menee niin kuin sanotaan ylös niin kuin normaalisti alas, että vauhtia saa ja nyt alkaa jo kaipaa tavallista pyörää. Sori. Thank you.
Sitten ajettu 70 kilometriä, reilu 70 kilometriä itse asiassa, ja sä oot tällä sähköpyörällä mennyt. Minkälaiset fiilikset se jätti? Alku kaipaa lihaspyörää, kun sykekin oli 20 pinnaa alempi normaalia. Tänne me tuli niinku kärsimään, eikä he nappia painamalla menemään ohitse. No miten voisit sä suositella kuitenkin tällaista pyörää, ja voisitko suositella minkälaisille pyöräilijöille? No niille, jotka pikkasen jää niinku omasta porukastansa, niin niille tää on varmaan hyvä ratkaisu. Pysy aina mukana. Tällaisia ajatuksia tosiaan oli tässä Karin kanssa. Tänään oltiin kokeilemassa sähköpyörää, ja seuraavalla videolla on jälleen uudet asiat, uudet aiheet. Ei muuta kuin pysy kanavalla. Nähdään taas. Moikka!